Löytyi Pirkkalasta tämmötteellä, en tiedä onko tää, ei tää varmaan virallinen enduropolku Pirkkalassa ole kumminkaan, mutta jonkinnäköinen mettäpolku, missä näkyy pyöräjälkiä kumminkin menevän aika paljonkin. Tämmönen tulvapaikka, en tiedä sitä kuinka syvä se on. Entäkä sitä pääsee sitten pyörällä ajaa. Sivustahan se pääsis, tästä sivusta pääsis helvetin hyvinkin ajaa. Ja tyhmähän se saatana, jos tästä liian helposta paikasta yrittää mennä, aina pitää olla tavoitetta. Tää on tulvenut tänne mettäänkin jonkun verran. Tää pitää tulla yhden kyseisen henkilön kanssa ajaa tää reitti. No kyllä toi varo. Kyllä tosta perkeleen läpi pääsee. Ihan varma. Ei muuta kuin vittu kun jäi kypäräkamera nyt kotiin. Koitetaan saisiko tosta kännykältä otettua minkäännäköistä videoa.